tää ei nyt tule olemaan Kirsin rangaistusvideo, mutta Kirsi tarvii vielä 3 rangaistusta, joten ehdotelkaa. Minä ajattelin kertoa siitä mun putoamisesta, kun mä tosiaan putosin Toreron selästä. Helmikuun toisiksi viimeinen viikonloppu saattoi olla. En oo ihan varma. Silloin oli tosiaan vielä lunta ja mun kaveri tuli käymään. Meillä on aina ihan hirveästi ideoita sitten, kun me lyödään viisaat päämme yhteen. Siitä ei nytkään tullut mitään hyvää. Päätettiin lähteä tekemään jotain Toreronkaan. Ja sit me päätettiin, kun mä en ite ratsasta, tai siis mä ratsastin siinä, mutta mä en halua ratsastaa satulalla, koska mun mielestä meillä on sellainen lännen satula. Mä en tykkää siitä. Se on ensinnäkin tosi ärsyttävä laittaa, siinä kestää hirveän kauan. Ja sit se on vähän epämukava. Niin mä sitä ratsastan normaalisti ilman satulaa. Mä en käyttänyt kypärää. Fiksu minä. Silloin oli vielä lunta. Hei, hyvä idea. Laitetaan Torerolle tuo sila. Päätettiin sitten laittaa pulkka Toreron perään, kiinni siitä silasta. Sitten me lähdettiin ratsastamaan, tai siis mä ratsastin, mä olin siellä selässä. Ja sit Kirsi ja Kata oli pulkassa. Kaikki meni oikeesti aika hyvin. Siis me veettiin suunnilleen ihan täysiä tuolla tälleen. Sitten me tultiin tänne pihaan. Sitten päätettiin, että joo, käy vielä toinen lenkki. Sitten meidän tiellä me ajateltiin ottaa taas vähän vauhtia. Ja mä aloin silleen kiihyttää. Niin siinä puolessa välissä Torero alkoi pukittaa. Siis siinähän oli sellaiset koukut, mistä mä olisin voinut pitää kiinni. Mut kun mä en ole ensinnäkään tottunut pitää kiinni niistä, niin se ei silleen ollut kovin hyvä se silajuttu. Joo, tää oli muutenkin niin hirveän hyvä idea. Ja sitten kun se alkoi pukittaa, niin... Ja sit mä muistan sen, että mä aloin ottaa niistä ohjista kunnolla kiinni. Ja siitä seuraava asia, mitä mä muistan, on, että mä makaan meidän olohuoneen sohvalla. Mulla on sellainen ehkä 5 minuutin aukko muistissa. Kuulemma sinä aikana, mitä on tapahtunut, on, että mä putosin. Kata lähti hakemaan äitiä. Kirsi jäi siihen mun luo. Sitten mä olin kumminkin itse kävellyt sisälle. Mä makasin siinä sohvalla. Ja mä heräilin siitä mun horroksesta. Ja sit mä kattelin, kun Veera siinä katteli ulos. Ja kaikki oli kerääntynyt suunnilleen sinne olohuoneeseen. Ja välillä ne katteli mua ja tälleen. Ja sit mä ajattelin siinä, että oipa typerä uni. Siis, ei kai me oikeesti noin tyhmiä oltais. Ilmeisesti kyllä. Sitten kun se ambulanssi tuli pihaan ja ne tuli sinne huoneeseen, sit mä olin silleen, että ketä ne oikein hakee? Sitten kun mä tajusin, että ne oikeesti hakee mua, että mä oon oikeesti tippunut hevosen selästä, se oli aika omituista. Niin sit me lähdettiin Ouluun. Mä en oikeastaan muista siinä matkasta. Mä muistan, että mä olin kipeä, siis mua sattui johonkin. Mä en muista, että sattuks mua päähän, mutta mä muistan sen, että mua sattui. Musta tuntui, että se menomatka sinne kesti oikeesti jotain about 20 minuuttia. Vaikka oikeesti se oli just vaikka jotain 1,5 tuntia, mitä me ajettiin sinne. Sitten kun me mentiin sinne sairaalaan, mut laitettiin sen baareille ja sitten me odotettiin vaikka kuinka kauan. Sitten kuvasi mun pään ja joo, se oli vaan sellainen nopea tarkastus. Mä sit olin siellä sen yön ja sit mä olin siellä sen seuraavan päivänkin, koska mun piti silloin iltapäivällä päästä magneettikuvaan, mut mä en päässykään. Ja mua ärsytti ihan hirveästi, että mä joudun jäädä vielä toiseksi yöksi sinne. Seuraavana päivänä, silloin aamulla aika aikaisin, mä pääsin sinne magneettikuvaan. Mä tulin pois sieltä, niin ne sanoi, että joo, sun päässä ei ole oikeastaan mitään vikaa. Mut sanovat kumminkin sitten, että pitää tulla sitten myöhemmin tarkastukseen. Ja siitä viikko
mä en saanut oikeastaan urheilla tai mitään tehdä liian raskasta. No, ihan kuin mä olisin muutenkaan jotain tehnyt. Ja sit mä kävin nyt siellä toisessa magneettikuussa. Siellä on jotain pieniä läiskiä. Pieniä läiskiä siellä mun aivoissa, joten vähän verta oli tullut. Siis mä sain tosiaan niin kuin aivotärähdyksen siinä. Ja nyt mä voin vaan väittää niitä, tai siis syyttää niitä läiskiä siellä mun aivoissa, jos mä sekoon tai jotain. Ja sit mua naurattaa se, että siinä mun siis lääkärin päättötarkastuksessa, tai joku se todistus, minkä ne antaa siitä hoidosta, että mitä on tapahtunut, niin siinä luki, että pudonnut satulasta, kypärä päässä. Ei totta. Ja mä muistaakseni ihan selvästi sanoin, että ei ollut satulaa, ei ollut kypärää. Ja edelleen olen ihan varma siitä, että jos mä jotain muistan, niin mä muistan, että mä en sanonut, että siinä oli satula tai kypärä päässä. Satula tai kypärä päässä? No en mä satula normaalistikaan pidä päässä. Ja siis oikeesti, jos mä nyt jossain vaiheessa tuun näyttäytymään ilman kypärää ratsastaessa ja luultavasti pyöräillessä tai rullaluistellessa tai tällaista, mulla loppuu hupi siihen. Mun pitää varmaan alkaa kulkea täällä kypärä päässä. Kyllä mä ainakin ratsastaessa mä lupaan kautta kiven ja kannon käyttää kypärää aina. Toi aina tuntuu pahalta sanoa, koska tästä kamerasta loppuu ihan just akku, joten mä oon oikeesti iloinen, että mä oon kunnossa. Vaikka mulla aina sattuu kaikkea, niin mä selviän. Ja sitten keksikää Kirsille rangaistuksia. Ja moi moi!